Mikäs näin annetaan nimiksi? Sängyllä. Tornimaja. Sänky 1 ja sänky 2. Voisin jättää noin mintit ehkä pois. Mulla on vielä 15. Jos se näillä nuolilla kaadu. Onko sulla tota yhtään narkkia mukana? Jaksa. Onko hyvä paikka? Ammu pää. Nyt se hyppää. Täältä. Mä olen puolessa välissä. No ei oikein tykkää sitä, kun sitä ammutaan. En kyllä tykkäis minäkään.
No vaan se, jos se kaatuu tonne veteen, niin se hukkuu sen. Onko teillä joku Uber-vihollinen siellä? On. Semmonen pien gigantosaurus vaan. Semmonen mikä oli Jurassic Park 3. Se on T-Rexin kahdella haukulla. No mikä se oli se mikä tappoi sen? Spinosaurus oli Jurassic Parkissa. Mikä? Missä uudemmissa Jurassic Parkissa oli Spinosaurus aina se Niin se, millä oli se ihme Harry. Joo, niin justiin se. Ei kun se ihan siinä USAhan oli semmonen tota... Kotseli. Se oli, niin se oli niinku ton... Se Raptori ja minkä risteys, se T-Rex ja... Ei kun niin, se vittu se paska. Ite en tykään no, ainoastaan sitä henkilökohtaisesti. Miten saa näihin ajoneuvoihin porukkaa kyytiin? Valitset vaan ja raahaat sinne. Voit vielä... Sit kun on kyydys, niin sä voit vielä niitä keskenään vaihdella niitten paikkoja. Tää on kuin driveri, kanneri, matkustaja. Menen tonne päin, koska kohta pitää laskeutua. Elikkä lisätään Firesquadia sitten se mitenkin saa ajoneuvon kyyti. Jos sä oot laittanut tyhjiä ajoneuvon, taas sä voit laittaa tähän yksittäisiin miehiin ja kruupata ne siihen. Oikein klikkauksella voi kruupata. Nyt minun jalassa on nuoli.
Aattu, kun ne ampuu ihan reilusti 100 siihen ennen kuin se tässä. Voi miettimään asiaa. Tässä meillä on ton ison blinkiskon kimppuun, niin sitten me saatais ampua sitä vähän. Pari sekuntia. Ai vittu, tuohan toimii nun nätisti, heittää vaan tohon auton päälle, niin se pistää ne kyytiä. Niin niin. Tämä kuitenkin selittää. Näin selitit se niin vaikeasti, että heittää niin vaan siihen päälle. Passe meni tonne meni. Vähän ihan näppäin. Joo. Se pitää vähän varoitus saattaa vähän ikään kuin rikkoa se ajone, se niinku miehistön yhteyden ajoneuvoon. Kannattaa melkein kuitenkin laittaa niitä, laittaa se, että place vehicles with grev päälle. Jos haluu laittaa tää vihollis ajoneuvoon. Joo. Toimii yleensä paremmin. Toinen on, että laitat niin tyhjän ajoneuvoa laitat waypoint ja get in. Tänne sama, oikeastaan se raahaminen sinne kyllä hoitaa saman asian. Joo, hyvinhän tuo näet tämmönen. Joo, kyllä se yleensä tuo niihin. Se miten mä saa helikopteri esimerkiksi tota, valmiiksi ilin? Laitat sille vaan korkeutta, niin se on automaattisesti moottori käynnissä sille. Eli Zetaa. Niin. Joku 100 metriä tai 200 metriä, niin on valmiiksi ilmassa. Miten minä sain tämän pelaajaksi? Olet sieltä sen yksittäisen ukon ja lait sen pelaajaksi. Yleensä jos pelaajien käytös on helikopteri, niin kannattaa tuli ongelma, laittaa alkoholin omaa maasta. Kato. Heitettiin jumalamoodi päälle. Ei alkanut ihan 50 metristä, kun alkoi meren pinnasta. Tai se haittaa. Eikö sulla ollut toista? Saako tietokonetta käyttämään mitenkään savuja esimerkiksi? Ei taida. Että savut pitäisi lisätä jotenkin triggerin.
No se se käytännössä käyttää niitä, jos haluaa. Ei oikein pysty. Jos haluaisit niinku, että ne pitäis mortareilla savuperhoa, niin en tiedä, onko siinä mitään keinoa. Minä sähän tuonne päässä vaikka seuraais meitä. Mä ite, siellä on mahdollista, niistä efekteistä niin löytyy niitä kaikki erilaisia niinku voi laittaa mortarikranaattia putomaan ja mitkä voi sitten synkata triggerin, niin ne putoaa vasta kun triggerin laukkeen. Yleensä AI käyttää niitä savuja omatunnosti, jos on käyttääkseen. Se on sinänsä hyvä, että se on sen alkanut käyttää niitä savuja, jos se haattuu. Alpha Raptor. Joo, se on kyllä ihan jees. Mitäs ongelmia silloin koko ajan? Tuleeko se takas? Ei. Musta vähän liian lähelle. Pitääkös tuo... että waypointti. Minus. En pitää mennä lepäämään. Pitää olla vissiin transport unloade, että se toimii niinku se äijät jää vaan pois. Ilmeisesti. Ne on toiminut minut tosi hankalassa. Täällä on unloade ja sitten on transport. Voitko perässä? Minnes täällä nyt laitetaan munat? Se on siellä sisällä oleva kaappi. Ja lukee munat kansia. Pysyis pikuttaa sen koo. En tiedä. Onks se varastossa vai? Vittu. Täällä on Feeriksin munat. On se keittiössä vai varastossa? Oot se peississä? Joo. Mikähän mä saan haroina pois sen. Mä nyt edelleen etin, että mistä täällä on se, minne munat laitetaan. Missä se on? Onko se keittiössä vai varastossa? Siihen voi laskea, että
Voi. Voi, siihen voi laskeutua. Mun moka. Joo, tässä nyt muuta jos tän kerran tavaratkin sieltä takaisin näin, mutta se perkeleen saavuskerkkiä on voinut tai joo, joo. Pitää vaan ottaa. On se aika pitkä. Pitää levätä. Turhaa sitä tulla. Mä voin antaa sulle mun jouskari ja lisäksi. Siellä on hävinnyt. Siellä. Oman nuolen lisäksi. Niin tuolla. Yritin poimia sun ruumia, ruumista ylös, mutta en saanut. Kyllä siihen pystyy laskeutumaan. Niin ruumista. Kyllä ihminen pystyy sen poimimaan. Kanto meni tonne tonne päin. Juhuu. Joo, se pitää olla transport. Ai siinähän se oli vieressä. Se toimi. No get outilla kaikki menee pois. Joo. Mitähän nulle äijille saa sitten vielä käskyjä? Niinpä. Mieti sitä. Sen takia mä en oo oikein tykännyt tehdä semmosia. Ennen me tiputakkoon. Ei ole tarkoitus, kun tuohon tiputtaa. Pysyisit sä tossa? Pysyitkö? Mä menen tonne ylemmäs lepäämään. Siitä sä pääsit varmaan ampumaankin sitä. Joo, näin jo. Se hyvä puoli tässä on, että jos tää on huomasitko sä muuten, kun mä cleaneri, kun mä laitan sulle, niin viesti sit, miten se sitä UPS-skriptiä käytetään? Joo, jonkun minä huomasin. Joo, sekä sen kopioit vaan ryhmänjohtaja init-kenttään, niin ja tietysti laitat sen markkerin nimen, eli AXE-typpinen tai joku muu. Olis paljon helpompaa, että sä olis parikin ihmistä, on parikin ampumassa.
Sä voit laittaa tosiaan yhdelle parkkirille niin useamman ryhmän partiolla, että ne voi olla aika isoja ne partioalueet. Ja kannattakin olla aika isoja. Paljon sut nyt moli käyttää. Se varmaan aloitettiin alusta samaa. Se ampuu sitä. Hyvä, jos se tippuisi tohon. Vähän piirtää näkyä noihin vaunuihinkin jäljet, että mihin niitä osuu. Onneksi mä annan sulle yhden lisää.
vittu. Parppas, kun toi sieltä on sade loppuun. Sulla on enää vai? Missä se helukkaa? Mennään sinne. Se on sinne kalliossa. Mä laitoin omani tohon pintuun sitä. Jousen siis. Ei kaikki, niin mä voisin ottaa tänne hyvää. Täällä ei ole mitään sisusta. Niin, tää on kaupassa. Paljon sulla on jälleen nyt. Mä laitoin mukaan viimeiset 24 tonne. Simpua. Mulla on varsi jousis olla linnus. Onko paljon jäljellä? 29. Tippu perkele. Uff. Vähän.
tähin meni kyllä. Pitää lähteä äkkiä hakemaan narkoja. Päät se vartioimaan sitä. Joo, tulee tosi nopeasti. Ai tulee, mulla on kato narkoi mukana. Putamme tohon. No voi vittu, söin yhden. Se et narko. Se on siinä ruokka. Meneekö paljon? Otit sen ne narkot tästä. Okay. No mees parempi, että siellä ennät sitten, koska muuta menee taju, niin minne ne meni? Mä otin. Ah. Meneekö sulta tajua? Ei mene. Jee, mikä et sain ampumaan. Yksi juttu ensin. Nappa mut linnulla vielä kiinni. Sen maasta kipustetaan. No, nyt on näin. Vasemmalle. Tai oikealle. Onko heittää koordinaattia kartasta? No, minä voin heittää sulle aloraketin siinä vaiheessa, kun lähetetään. Kun se näet ton joessa on... Oikealle kuitenkin lähetään edelleen. Näetkö to... Mitä? Voi hemmi. Mä näen keltaisen valopallon taivaalla. Tonttosaulus. Niin se oli mennyt, justin menin siihen tattomaan, niin oli melkein nollilla ne. Ette tykittänyt narkoa sille. No te laitettiin narkoja sille. Se pitää olla koko ajan naksuttamassa sitä.